Hei, täällä ollaan. Mauri, matkanjohtaja, mikä on päivän idea? Päivän idea. Pelataan paljon frisbeegolfia. No niin. 5 rataa. Joka radalla heitetään 2 avausta, ei muita lämpöjä. Lämpöheittoja. Paras voittaa. Kaikki lasketaan yhteen. Joo, mitkä ne oli? Kiipula. Ei niitä nimiä muista, oota nyt. Katsotaas. Kiipula, Loppi, Riutta, mitä kaikkea. Kiipulasta aloitetaan. Täytyy käydä katsomaan ratakarttaa. Siitä lähtee. Jaha, tässä ei siinä. Tässä. Ei vitti enempää tässä latista. Onko sulla jotain tietoa? Otetaan radat läpi tästä. Aa. Siinä on tosiaan Kiipula, Tervakoski, yksi lammi, Riutta ja Loppi. Noni. Ja yhteispituuttahan tulee 9 kilometriä, 386 metriä. Niin väylää pitkin. Nimenomaan. Yes. Vähän on helppoa. Joo, ei siinä mitään. Pitää ne vissiin ruveta vähän venyttelemään, niin lähdetään liikkeelle. Katsotaan kohta lisää. Oh, väylä 9. Se on holari tähän väylään. Par 300 metriä tonne alas ja se on oikeesti jyrkkä. Nyt on puhelin suunnilleen vaakatasossa. Ei siinä, Maukka näytä mitä se pelataan. Otetaan videolle kaikkien heitot tästä. Joo. No. Sitten olisi mun vuoro. Onko zoomi työskentely? Limotteen päällä. Tule alas. Nyt se on eri asia. Yes. Oi, mikä hei. No niin, Kiipula, viimeinen väylä. 130 tonne. Kori näkyy tuolla. Aha, otetaan viimeiset heitot vielä. Tuo oikein siivutusväylän loppuun. Turhan korkea. Aha. Okei. Okay. Tuli airtime. Toppas vissi just tänne tiet. Ai niin, vasemmallakin oli auto. Kalu rupes tuuleen sit. Huomattavasti varmaan kuuluu kamerassakin.
Hyvä. Mä voin puttaa vaan. Hyvä. Kuva koko ajan. Mun puolesta kiipula on nyt. Miten meni? Rata on ihan jees. Oli siellä parit siirtymät, ei yhtään tiedä mihin pitää mennä. Se rata kertaa tois kuvaa. Kyllä. Paljon on jäänyt jälkipalvelu kerran. Maurin mietteet. Osa väylistä ihan jees, mukava maasto, pari outoa väylää. Lopputulos ei ollut ihan parhaat ja ihan tussalle. Vähän. Jees. Kohti seuraavaa paikkaa. Päivän toinen rasti. Yks lans. 18 päivää. Keli on tosi tosi. Ihan siitä mä tulemaan, meni just kehumaan. Kyllä. Mikä tyry fiilis? Tyry fiilis. Kakkospaikalta Maurin jahtaama. No niin. Hyvä meininki, aurinko paistaa. Hyvä. Ja ei siinä mitään, pitääpä lähteä katsomaan, mistä tää lähtee liikkeelle ja heittoja. Sit lähtee vai? Kuvaan ensin, että on toi. 180 monttuu. No niin, sit vaan. Let's go. Se meni vähän vasemmalle vissiin. Onks sit mun vai? Joo. Niin joo, kun tuulee oikealta. Odottu sitä tuulien lukeminen kokonaan. Tervetuloa kerhoon. No niinpä tietysti. Pistää no, Mauri vielä samalla. Mä yritin oikein leveältä, niin silti se vei tonne. Tuo palataan kato hysse vaan tonne. Niin. Seuraavaksi korille. Se saa ainakin menemään sen yli, mutta se tulee päästä nyt takaisin. Rolleri. Tässä voisi muuten toimia. Jaha, käs yksi lammi. Viimeistä väylää on vaille taputeltu. Aivan loistava rata. Julkujärvi tyyli. Joo, Maurin mietteitä. Se oli sellainen kuin arvelinkin. Tuulee liikaa, pulas oltiin. Aivan. Ratanahan on ok. Ilman tuulta olisi ok, mutta en osaa pelata tuulet. Joo.
Tämä meillä tällä hetkellä, uskallatko mä katsoa tuloksia ennen viimeistä väylää? Eiköhän me uskalleta vähän vilkasta. Täällä löytyisi Maurilla olisi plus 6 ennen viimeistä väylää, meikäläinen 5 päällä ja Pasi on 3 päällä. Oho, Pasirata. Kyllä. No, kyllä mä tykkäsin, täällä saa viskoa. Ei siinä, me otetaan vielä viimeiset heitot tähän ja sitten sen jälkeen katsotaan mitä tehdään. Odotetaan, väylä vapautuu ja heitto on ilmaa. Otatko sä ton kepi? Sieltä hieno ohjaus. Autsista. Lukemat siellä viimeisellä väylällä. No niin. Yes. Se siitä plus 3. No niin. Se on pelattu. Viimeiset tulokset ylös ja lopullinen tulos tälle. Mulle ei mennyt hyvin. Se meni vähän heikomman puoleisesti. Mitäs ribamies? Paari, 3. Paari. Meikäläisellä paari. Posi. Mulle tuli 5. Ai. Sattuisiko se tilanne? Joo. Me ollaan Pasin kanssa tasat tältä kierrokselta ja plus 5 vai? Mauri on yhden metin jäljessä. Plus 6. Okei. Okay. Ehkä mä johdan kokonaiskisaa vielä. Joo. Vielä. Ilmeisestikin vielä. Tässä on 5 tähteä tää rata. Toivottavasti seuraava on tiukka vettärata, niin mä pääsen karkuun taas. ehkä et. Tää on ehdoton suositus. Tää oli hyvä. Joo. Seuraavaksi jotain 110 ylämäki väyliin. Pääsee ottaa vähän pohjereeni. Yes. Ei, me lähdetään autoa kohti ja kohti seuraava paikka. Sitten ollaan seuraavassa kohti. Tuleeko noita harjoitusputteja vielä? Ei tuu. Sitten on varttiaika, kun lähdettiin viime radalta. Kohteena Tervakoski. Saas nähdä. Odotuksi mulle minkä näköistä odotusta tälle radalle? Tää näyttää ainakin äkkiseltä siltä, että täällä mennään vähän rakennustakin välissä. Joo. En tiedä yhtään. No niin äkkiseltä, mitä tossakin menee ilmeisesti telospäältä tai joku tossa vieressä. Tää on se kuin neppailurata. Niin en tiedä. Katotaan. Minä lähdetään viskomaan. Onko toi ykkönen vai? Siinä on ykkönen. No sit let's go! Ai. Jaha. Toinen avoin. Tää onkin kiva. Täällä on taas tuulee aika paljon. Lähtee kiekko kädessä tänne. 126. Niin, että 126. Ja paljon mittaa. Kori on tuolla. No niin, jätkien fiilikset vielä tähän viimeiseen väylään nytte. Te olette tasoissa, mä oon 2 jäljessä. Ei paha. Viimeinen väylä aika raju. Saariväylä. Tää tuulee ihan sikana. Ja hasardii. Pääset vielä tasoihin meidän kanssa. No niin. Skippiholari tähän. Skippiholari? Miholari.
No katotaan. Aika kovin sää repii, mutta katotaan. Mä katon, kuvan teidän heitot. Okay. Mä en nähnyt kyllä yhtä, mihin se meni. Sehän on hasardi, joo. Jatketaan sit, mihin jäänyt. Vastatuuli nosti sen tonne jonnekin todella korkealle. Siin mäkin hävitin sen näkyvistä. Jonnekin vasemmalle tipahti. Ettei ihan vähän olisi matalaksi jäänyt. No niin, niin. Kumpi kuva? Saavuttiin nyt neljänteen paikkaan. Huoveen tota. Tää on neljäs rata. Joo, neljäs rata. Kyllä. Tervakoski käytiin. Sieltä ei jälkipuheita tullut. Ei oikein kellään jäänyt mitään hirveän hyvää kuvaa siitä. No ei, kyllä mä rikkaan siihen 3/5. Loput 9 päällä oli jees. Alku oli varmaan se alkuperäinen joku huono. Mut nyt ollaan sitten Riihimäellä. Tai paikkana Riutta. Siitä ratakarttaa. Joo. Jos nyt tota ei ihan väärässä olla, niin täällä voi tulla kuu. Vissi on vähän korkeuseroa. Katsotaan, kuka meistä täälläkään ollut vielä. Joten kohta nähdään, että mitä tästä tulee. Tuleeko tästä mitään muuta kuin itkua ja sanomista? Vai rupeako jalat painamaan? Saa nähdä, millainen laskettelurit. Ei, muutama rinne, mä juoksen ne ylös. Mä otan pasi sunkin repu. Joo, hyvä. Me muistetaan tää. Joo, me muistetaan tää. Älkää vielä. Me otetaan muuten videolle se sitten, kun tota noin, niin Pyry ottaa ja juoksee mun päkin kanssa jonkun mäen ylös. Otetaan video siitä. Toinen etupuoli, toinen takapuoli, sit lähtee. Tästä taas tuli luvat. No. Ai hitto. Tyhmästä päästä kärsii pohkeet ja reidet. Ei, ne ei kärsi, ne kasvaa. Jees. Katsotaan kohta, kun lähdetään availemaan. No niin, siitä lähtee. Ai. Osutaan me toiset jo. Yes. Ai. Ei ollutkaan hyvä tämä. Mikä se oli? Jatku. Missä Mauri sun vuoro? Ja toiseen suuntaan. Ota hyvä osuma sieltä.
No ei se varmaan luku on. Raju lähde. Helppo lähde. Mulla pääsi vähän ikävästi se yli tonne kääntää. Noni, nonni. Sisään. Mene sisään. Ei, ei riitä ihan. Aika hyvä. Mä sain vielä zoomattua. Siinä mennään. On se hienon näköistä nuori mies urheilee. Eihän nyt ihan koko matkaa tullut, mut... Joo. Plus 7 se molemmat. Pasi plus 2. Noniin. Aha. Mä otan teitä kiinni. Omissa mitä? Väreinä. Teillä plus 7, mulla plus 2. Joo. No niin. Tää on teikäläisen juttu näköjään. Viimeinen väylä. 148. Mä oon helppoi väylä. No, mitä muuta kuin rock and roll. Ja käy. Ei käy. No nyt. Onpas nätti turni. Sitä se ei enää tee. Kaikkea ei voi vaan. Mikä tää on 148? Ihan jees. Otatko sä ton? Tämä Maurin käsi yli nätimis, mutta rauhallisesti. Se on kovin aggressiivisesti sen kameran kanssa. Ei, piti osua vielä puuhun. Ees. Riutta taputelta. Viimeiset tulokset, kun vielä merkataan tohon, niin saadaan se lopullinen. Odottaa nyt vaan ihan maltin. Joo. Mauri miettii triutasta. Ihan jees, pikkasen hasardei väyli. Siis niinku tulee kiekkoon niska. Väylät itsessähän on ok. Hauska heitellä sieltä alamäkiä ja muuta, mutta se väli oli vähän vaarallista, mä kun kiekkoon satelin niskaan. No se oli kyllä kieltämättä joo. Siellä tuli parillakin väylällä, kun ne vähän risteili, kun avaus karkaa jostakin, niin meni se vähän niskaan. Muistakaa huutaa sitä forea. Nimenomaan. Foren huuto unohtui monelta. Sibomias 3. Meikäläinen 3, joka se 3 sieltä. Joo, meikäläinen ainakin tykkäsi radasta erittäin paljon. Ei ollut radavikaa. Oli ei, oli tota niin, lyhyitä teknisiä, sitten oli pitkiä repäsyjä. Joo. Miten siinä kävi? Onko sun tulos? Kyllä, sieltä Pasi plus 2, meikäläisellä plus 7 ja Mauri plus 7. No niin. Se oli tasainen. Meikäläinen rupesi loppukohden mukeltamaan vähän enemmän. Joo, tälle. Mä en ryhdistää. Iso peukku. Joo. Vielä yksi vähän kuin yksi rata. Joo. Yksi pikkuneppi. Yksi pikkuneppi vielä. Tässähän rupeaa olemaan ihan nuppikateessa. Aha, kerran vielä. Päivän viimeinen väylä, eiku viimeinen rata. Loppi. Rata numero 5. Oo. Oh. Viimeiset 18 väylää. Hyvä, hyvä, hyvä. Tästä lähtee. Oho, vähän kuvasin toivostakin, mitä sattuu. Nyt on muuten, mä luulen, että takki otettava mukaan. Et nyt alkaa olla vähän viileähkö. Kyllä ei ole. Ei mulla ole takki mukaan ollenkaan. Oi että. Hei. Ei tässä vitti lötistä enempää. Menoks vaan? Joo, menoks. Ne on jaastu. Ei, mutta tohon on itseasiassa. Onks rock and roll? No niin. Hei, viimeinen rata. Jemmy.
Ei ole enää puhtia heitossa. Tää on 18. Huh! 18. Mikä fiilis? Antakaa armoa. Oo. Viimeinen rata, viides rata. Äylä 18. 108. Huhhuh. Sit sen jälkeen riittää. Tulokset on tällä kertaa ihan mitä sattuu. Pikkasen on puhti pois. Jos tämän viimeisen väylän nyt. Mauri, kehtaaksä sanoa, että ne on niin hirveät ne tulokset nyt tältä radalta? Ei ole pahojakaan. Von Thomander, plus 8. Konnitaatelinen. Fribamies, aateli se oli plus 8. Fribamies plus 2 ja Hämiksellä plus 12. Oi kamala. Ja vielä on yksi väylä könyttävää. Ei lähde tähän konttaamaan. Joo, sinne vaan. Taisi kääntyä vähän yli. Mauri jaksaa painaa. Ei Jeesus. Ai jäi vähän nafti. Emme vai. Jaksanko mä heittää? Onko sihtiä kunnossa, että saamme tonne päin tätä kiekkoa? Mä en ainakaan sano enää. Ei. Sama. Nälkä. Ei sano enää sinne päinkään. Huhu. Joku siinä käsi se. Reissu takaa. Joo, rupes 108 tuntumaan 150. Aivan tavoittamattomissa. Joo. Oli pahan reissu, mutta tuli pahan tehtyä. Aivan puhki. Viisi rataa kuitenkin aikamoinen. Kiipula. Mikä sitten oli? Yksi lammi. Tervakoski. Riutta. Ja nyt vielä loppi tähän perään. Tuli niin nopeasti, että ei sanomaan yhtään. Hiukan hakkaa tyhjää. Oh, ei siinä mitään. Ei muuta kuin kamat autoa ja kotia kohti. Tämä oli tällainen reissu. Katsotaan missä vaiheessa kuvataan lisää. Lähettekö vielä mukaan, kun meikä kyselee reissu? Kyllä, sitä periaatteessa voisi vaikka lähteä. Ei mikään semmoinen ongelma. Ensi viikon luudesta. Huomenna uusi. No. Yes. Joo, ei. Pitää vaihtaa kalsarit. Jees, jees. Ei siinä mitään. Ei muuta kuin heitellä.